Ystävät, oikein paljon tervetuloa tähän seminaariin, jossa käsittelemme Maalaisliiton nimenmuutosta keskusta puolueeksi, josta on näinä aikoina tänä vuonna tullut kuluneeksi 50 vuotta. Se on hyvin mielenkiintoinen prosessi, antaa varmasti paljon pohtimisen aihetta tällekin päivälle. Ja on mielenkiintoista kuulla nyt vähän tarkempaa selvitystä, että kuinka kaikki on vielä sitä tapahtunut. Mulla on se kuva, että se ei ollut ihan viikon eikä kahden, ei vuoden eikä kahden juttu, vaan vaati todella pitkää ja perusteellista keskustelua puolueen sisällä. Se on myös esimerkki siitä, että joskus pitää uskaltaa tehdä päätöksiä, vaikka ihan nopealla tähtäimellä välttämättä niistä ei sitten tulosta näkyisikään. Puolueen nimihän vaihtui 65 vuonna, vielä 66 eduskuntavaaleissa Maalaisliitosta keskustapuolueeksi muuttunut. Silloinen puolue teki ihan kohtuun hyvän tuloksen, mutta 70 sitten Veikko Vennamon Suomen maaseudun puolue rokotti keskustapuolueen kannatusta oikein lujasti ja yhtenä syynä pidettiin se, että Vennamo löysi perustamalleen puolueelle nimen, joka oli aika lähellä sitä Maalaisliiton nimeä. Mutta nyt sitten tänä päivänä voimme miettiä, että niin sanomien Gallup tänä aamuna näytti puolueelle 22% kannatusta. Olemme edelleen selvästi suurin puolue, nousimme eduskuntavaaleissa suurimmaksi puolueeksi, pääministeripuolueeksi. Voisi sitten tänään pohtia, että jos puolueen nimi olisi edelleen Maalaisliitto, niin mahtaisiko se olla tänä päivänä Suomen suurin puolue. Ja myös siltä kannalta tämä prosessin tutkiminen on paikallaan, että olemme nyt juuri aloittelemassa puolueen periaateohjelman uudistamista. Siihen ehkä palaamme sitten tuolla päättäjäsanojen yhteydessä. Varapuheenjohtaja Annika Saarikko eilen puoluehallituksessa nimettiin periaateohjelman uudistusta valmistelevan toimikunnan tai työryhmän puheenjohtajaksi. Ja uskon, että tämän päivän keskustelu varmaan antaa jonkun verran eväitä myös siihen työhön, jota olemme aloittelemassa. Mutta pidemmittä puheitta, mun tehtävänä on tänään johdattaa tätä seminaaria. Se on muuten hauskaa, mutta epäkiitollinen velvollisuus on myös tuosta aikataulusta koettaa huolehtia ja teille jaetun ohjelman mukaisesti sitten menemme. Kuitenkin keskustelulla varmaan jää sopivissa kohdissa aina riittävästi aikaa. Lähdetään liikkeelle. Ensimmäinen puhujamme on valtio-opin professori Ilkka Ruostetsaari Tampereen yliopistosta, jonka teemana on puolueen nimenmuutoksen yhteiskunnallinen konteksti. Odotamme läpileikkausta, että millaisessa Suomessa puolueen nimi laitettiin. Tervetuloa Ilkka. No niin, hyvä keskustaväki. Vuosi 1965 oli monessa suhteessa merkittävä käännekohta Suomen historiassa. Ja meillä kaikilla on siitä varmasti erilaisia muistikuvia. Minunkin elämässäni tuo vuosi 65 oli käännekohta, jolloin nimittäin silloin päättyi lapsuuteni kaikkein huolettomin vaihe. Aloitin nimittäin oppivelvollisuuteni Nivalassa Kyösti Kallion koulussa. No, Maalaisliitollehan tämä tietysti oli iso muutos, kun puolueen nimikin muuttui. No, pohdin tässä esityksessäni sitä yhteiskunnallista kontekstia, jossa Maalaisliitto muutti ilmeisesti keskustapuolueeksi. Tarkastelen sitä, miten yhteiskunta oli muuttunut 60-luvun puolivälin tultaessa. Otan esille muutokset puolueen kannatuskehityksessä, maamme elinkeinorakenteessa, kaupungistumisessa ja Suomen henkisessä ilmapiirissä. No, mennään tuohon puolueen kannatukseen. No niin, Maalaisliiton nimen muuttamista ei
edellyttänyt tai edeltänyt akuutti kannatuskriisi. Nimittäin maalaisliiton kannatus eduskuntavaaleissa pysyy pitkään varsin vakaa. Puolueessa ei säännöllisesti yli 50 paikkaa eduskuntaan, alle 50 paikan jäätiin vain vuosina 1945 ja 1958, sitä ennen vuonna 1924. Nimenmuutosta edeltäneissä vuoden 1962 eduskuntavaaleissa maalaisliitto oli edelleen Suomen suurin eduskuntapuolue, niin kuin tänäkin päivänä. No, kannatus kääntyi kuitenkin laskuun jo seuraavassa vuoden 1966 eduskuntavaaleissa ja sitten vuoden 1970 protestivaaleissa, mihin Timo Laarinenkin viittasi, tuli jo 4% tappo. No, kunnallisvaalit politisoituvat Suomessa verraten myöhään ja vaaleja käytiin pitkään epäpoliittisilla listoilla. No, kunnallisvaaleissa maalaisliiton kannatus kasvoi aina vuoden 1956 vaaleihin saakka ja sen jälkeen se kääntyi loivaan laskuun. No, alkoi pikkuhiljaa nousemaankin, mutta oli vuonna 1964 enää 19,3%. Ja tämän vuoden 1964 kannatustaso ylitettiin vasta 20 vuotta myöhemmin. Eli voidaan sanoa, että maalaisliiton kannatus säilyi varsin pitkään korkeana. Ja voidaan kysyä, että mitkä olivat syyt siihen sitten, että puolueen kannatus säilyi varsin vahvana Suomessa. No, tähän on paljon syytä ja teillä on varmasti hyviä käsityksiä siitä, mutta otan esille vain yhden jäsenyksen, jonka on esittänyt David Arter, nykyinen kollegani Tampereen yliopistossa. Hän tuntee hyvin Suomen politiikkaa ja on tutkinut pohjoismaisia agrarin puolta. No, hän toteaa tällaisena tekijänä esimerkiksi, että puolueella oli keskeinen rooli valtion rakentamisen loppuun saattamisessa vuosien 1917-1919 välillä ja tasavaltalaisen valtionmuodon luomisessa. Toiseksi puolue edisti maareformin toteuttamista 20-luvulla, mikä seurauksena vuokratilalliset ja maataloustyöläiset saivat omia tiloja, mikä vahvisti puolueen ylikannattajien ryhmän koko. Kolmanneksi Karjalasta neuvostoliitolle hävitetyn sodan seurauksena evakuoon lähteneiden voimaperäinen asuttamisohjelma lanseerattiin 40-luvun lopulla, mikä kasvatti sitten perheviljelmillä asua väestön määrää teollistumisen edetessä. Edelleen puolueen piiristä valittu pitkäaikainen tasavallan presidentti Urho Kekkonen. Hänellä oli keskeinen rooli puolueen hallitusvallan ylläpitäjänä ja Arte viittaa vielä sitten tähän tiettyyn erityissuhteeseen puolueen ja Kremlin välillä. Ja viimeisenä tekijänä oli sitten tämä kilpailutilanne, eli sosiaalidemokraatit olivat sisäisesti jakautuneita 50-luvulla. Se piti SDP:n vuosikymmenen hallitusvallan ulkopuolella, ja sen seurauksena maalaisliitto oli sitten luonnollinen hallitseva puolue aina vuoteen 56 saakka. No, mennään sitten tuohon elinkeinorakenteen muutokseen. Siitä löytyy taulukko asiasta. Ja voidaan lähteä siitä, että ennen toista maailmansotaa alkanut teollistuminen jatkui nopeana sodan jälkeen ja Suomi alkoi vähitellen lähestyä teollistumisasteessa muita Pohjoismaita ja Länsi-Eurooppaa. No, kuitenkin vielä 50-luvulla maa- ja metsätalous työllisti lähes puolet työvoimasta. 60-luvulta alkaen Suomi muuttui nopeasti jälkiteolliseksi yhteiskunnaksi ja elinkeinorakenteen muutos olikin Suomessa kansainvälisessä vertailussa raju, nimittäin teollistuminen tapahtui myöhään. Mutta poikkeuksellisen nopeasti. Suomi ikään kuin hyppäsi tämän teollisuusyhteiskunnan vaiheen yli ja siirryttiin kutakuinkin suoraan agraarisesta yhteiskunnasta jälkiteolliseksi yhteiskunnaksi. Kun vuonna 1940 maa- ja metsätalouden osuus ammatissa toimivasta väestöstä oli 60%, niin vuoteen 80 mennessä se oli laskenut jo 13%. Teollisuustuotanto ei kuitenkaan supistunut, vähentynyt, mutta teollisuuden työvoimatarpeen kasvu hidasti tuottavuuden nousun. Mutta teollisuuden työvoimatarpeen kasvu hidastui tuottavuuden nousun vuoksi. No, tämä loi sitten tilaa palvelualoille ja samaan aikaan elintason nousu ja kaupungistuminen toivat palveluille kysyntää. Palvelualojen voimakas nousu käynnistyi vasta 60-luvulla ja
70-luvun puolivälin jälkeen ovat pääasiassa vastanneet työllisyyden kasvusta. No, suureksi muutoksi on kutsuttu suomalaisen yhteiskunnan murrosta 60- ja 70-luvulla. Se oli raju, joskin 50-luvulla syntynyt ylituotanto-ongelma jo ennen kuin sitä. No, sen yhdeksi syyksi asutuspolitiikan seurauksena muodostui sitten liian pieni tilakoko. Vielä 50-luvulla maatalouden rationalisointi jäi suunnitelmien tasolle, sillä pientiloita suosivalla maatalouspolitiikalla nähtiin olevan myös tällainen sosiaalipoliittinen tehtävä. Eli pientilat nähtiin työvoimavarastona aikana, jolloin suuret ikäluokat olivat astumassa työmarkkinoille. Maatalouden rakenteellinen muutos kuitenkin käynnistyi suhteellisen pian 60-luvulla tultaessa, ja tätä nopeaa muutosta on selitetty teknologisilla kehityksillä. Ennen kaikkea mainittava sellainenkin mieleltä kuulostava tekijä kuin moottorisahan vallankumouksellinen merkitys pientilallisten tyypillisessä eli liitännäiselinkeinossa eli metsätyössä. Traktori vähensi oleellisesti työvoiman tarvetta maataloudessa. Toisaalta on nostettu esille maatalouden tukipolitiikan muutos, jolla maatalouden liikaväestä pakotettiin siirtymään sitten kaupunkien, teollisuuden ja palveluiden tarvitsemaksi työvoimaksi. Eli toisin sanoen asutuspolitiikassa siirryttiin taloudellista kasvua edistämään politiikkaan. Erilaisilla maatalous- ja veropoliittisilla toimilla edistettiin tilakoon suurentamista, uuden teknologian käyttöönottoa ja nopeutettiin ja helpotettiin pientilojen luopumista tuotannosta. No, tuossa viittasin lyhyesti tuohon kaupungistumiseen. Ja sovikkaan koko kuvia, mutta se lähtisi sopi vielä. Mutta sieltä käy ilmi jotakin tästä kaupungistumisesta. Eli 40-luvun alussa kaupungissa ja kauppalossa asui yli neljännes maan väestöstä. Kaupungistuminen lähti kuitenkin kunnolla liikkeelle vasta 50-luvulla. Muuhun Eurooppaan verrattuna kaupungistuminen alkoi meillä myöhään, kuten teollistuminenkin, ja eteni hitaasti toisen maailmansotaan saakka. 60-luvulla kaupungistuminen oli Suomessa jo nopeampaa kuin useimmissa muissa Euroopan maissa. Vauhtiin päästiin, kun tahti kiinni. No, kaupunkien kasvun perussyynä oli juuri nopea ja reilu elinkeinorakenteen muutos. Maatalouden tuotantomenetelmät kehittyivät ja tuottavuus paremmin. Samalla maatalouden tarvitsevan työvoima supistui nopeasti. Kaupungeissa teollisuuden tuotanto ja sen myötä työvoiman tarve kasvoi nopeasti. Palveluiden keinojen 60-luvulla käynnistynyt kasvu voimisti entisestään väestön kasaantumista kasvukeskuksiin ja palveluista tuli suurin työnantaja. No, kaupunkiin nopeasti kasvaneet työmarkkinat synnyttivät rajun muuttoliikkeen, joka oli erityisen vilkasta 50-luvun puolivälistä 70-luvun puolivälistä. Kaikkein voimakkaammin on muuttoaalto oli vuosina 69-75 tai oikeastaan sinne 69-70. Kun sodan jälkeen syntyneet suuret ikäluokat tulivat työmarkkinoille. No, kuten tunnettua on, niin muuttoliike suuntautui Ruotsin ohella etelään, teollisuuden liikenteen ja kaupan keskuksiin, mikä kasvatti erityisesti suuria kaupunkeja. No, myös pienet kaupungit kasvoivat ja uusia kaupunkeja ja kauppaloita perustettiin. Eli tällainen hallinnollinenkin muutos edisti kaupungistumista. No, kun vuonna 1950 kaupungissa ja kaupaloissa asui kolmannes Suomen väestöstä, vuonna 70 osuus oli ylittänyt jo 50%. No, kaupungistuminen hidastui kuitenkin 70-luvun jälkipuoliskolla, mihin vaikutti taloudellisen kasvun hidastuminen. Eli kaikkia tuo ensimmäinen öljykriisi 1973 siinä vaikutti. Ja sen seurauksena työpaikkojen määrä lisääntyminen kaupungissa hidastui, ja kaupunkeihin suuntautunut muuttoliike vaikeutui. Merkittävä vaikutus oli myös hyvinvointivaltion rakentamisen seurauksena toteutuneella julkisen sektorin työpaikkojen määrän lisääntymisellä. Tämä tapahtui koko maassa myös edellisillä vuosikymmeninä supistuneilla maaseutualueilla. No, nämä muutokset heijastuivat myös eduskunnan kokoonpanoon. Ja kun tarkastellaan kansanedustajan ammatteja,
niin maa- ja metsätalousväestön edustus eduskunnassa saavutti huippunsa vuoden 1930 eduskuntavaaleissa, jolloin valitusta edustajista lähes puolet tuli maa- ja metsätaloussektorille. Eli viljelijät ja maanviljelijät, pienviljelijät ja muu maatalous- ja metsätalousväestö. No tosiaan maailmansodan jälkeen tämä osuus supistui nopeasti. Kauden 1945-1962 tuon väestön osan osuus oli keskimäärin kolmannes, mikä kuitenkin merkitsi sitten, että maa- ja metsätalousväestön yliedustus hävisi eduskunnasta ja se vastasi kutakuinkin koko väestön osuutta. Tämä nyt on valitettavasti englanniksi, mutta olen tehnyt sen yhteen kansainväliseen julkaisuun. No vuosina 1945-1962 puolueiden väliset erot olivat suuret edustajien ammattirakenteen osalta. Kun primäärisektoriin kuuluvien kansanedustajien kokonaismäärät ja osuudet kaikissa puolueissa maalaisliittoon lukuun ottamatta supistuivat, niin maa- ja metsätalousväestön edustus kanavoitui entistä suurimmassa määrin ja oikeastaan lähes yksinomaan maalaisliiton kautta. Puolueen kannassa kansanedustajista edelleen lähes 4/5 tuli tältä sektorilta. Ensimmäisen kerran julkisen sektorin ammateista valittujen kansanedustajien osuus ylitti maa- ja metsätaloussektorin ja valittujen osuuden vuoden 1966 eduskuntavaaleissa. Se näkyy nyt tuossa kun nuo käyrät leikkaavat. Eli tämä on maa- ja metsätalousväestön osuus eduskunnassa ja tämä on julkisen sektorin ammateista valittujen osuus. Eli ne leikkaavat mielenkiintoista havaita sekin, että julkisten menojen osuus bruttokansantuotteesta kasvoi kutakuinkin ihan samaa tahtia tältä julkiselta sektorilta olettujen kansainvälisten osuus. No mennään sitten tuohon henkiseen ilmapiiriin. Eli irrottaako tällaista rakenteesta. Ja voidaan sanoa sekin, että Suomen henkisessä ilmapiirissä tapahtui vuoteen 1965 tultaessa syvälle käyviä muutoksia. Niin sanottua toista tasavaltaa tutkineen sosiologi Pertti Alasuorin mukaan tämä suuri muutto, eli elinkeinorakenteen muutos, kaupungistuminen, jotka yhdistyivät muut vaikuttavat tähän muuttoliikkeen kiihtymiseen, tapahtui käytännössä nopeammin kuin mihin suomalaiset olivat henkisesti valmiit. Vaikka maataloudesta elantonsa saavien osuus on nopeasti laskeutunut, supistui nopeasti, niin huomattavalla osalla suomalaisista on edelleenkin maalaisuutta. Maatalous ja maaseutu suomalaisten tärkeänä sielumaisemana näkyy siinäkin, että oikeastaan vasta 80-luvulla Akia mikä Kaukosmäen filmien myötä suomalainen elokuva muutti puhtaasti urbaaniin elämään ja maisemaan. Viljelijäväestö jäsensi vielä 60-luvulla kansakuntaa ja omaa asemansa sodan jälkeisen maahengen viitekehyksessä. Maatalouspolitiikan linjausten muuttuessa viljelijöiden henkinen murros oli todella syvä. Yhtäkkiä työllä ja vaivalla korvessa kaivutut pellot haluttiin panna pakettiin ja jättää metsitty. Lehmistä alettiin maksaa tapporahaa. Kun koko sodan jälkeisen ajan oltiin työskennelty sen puolesta, että elintarvikkeiden puutteesta ja säännöstelystä päästäisiin, että maa olisi ruoantuotannon suhteen omavarainen. Ja tilanne muuttui joka tavalla. Ja kun omavaraisuuteen päästiin kotieläintuotteiden osalta 50-luvulla ja viljan osalta 60-luvulla, niin siitä sitten konstruoitiin sen saman tien ongelma, ylituotanto-ongelma. Eli maatalouden harjoittajia ei enää koettukaan pulaa ja köyhyyttä maasta karkottavana ammattiryhmänä, vaan valtion avustusten varassa elävänä väestön osa. No, tämä herätti maaseudulta katkeruutta, samoin kuin maaseudun autiotuminen ja maatalouspoliittinen käänne asutuspolitiikasta rakennepolitiikkaan. No, tämä katkeruus purkautuu sitten osittain SMP:n suurina vaalivoittona, mihin Timo Laaninkin viittasi vuoden 70 eduskuntavaaleissa. Eli SMP kykeni hyödyntämään tämän maalaisliiton nimen muutoksen sitten. Saattoi esittää väittää, että keskustapuolue oli hylännyt maaseudun ja maa- ja metsätalouden harjoittaja.
1960-luvun kulttuuriradikalismia on pidetty suomalaisen taideelämän, kulttuuripoliittisen keskustelun ja henkisen ilmapiirin suurena murroskohtana ja tällaisena sukupolvikonfliktina, jossa 60-lukulaiset, eli nämä suuret ikäluokat, jotka nyt alkavat olla jo pääosin eläkkeellä, ottivat etäisyyttä perinteitä, vakiintuneita ilmaisumuotoja ja porvarillista maailmankuvaa edustaneisiin 30-lukulaisiin. Irtiotto kansallisesta taiteesta ja taidepolitiikasta alkoi kuitenkin 1950-luvun modernismista. 60-luvulla tämä kulttuurimurros ja sukupolvikonflikti saivat kuitenkin avoimesti yhteiskunnallisen ja poliittisen sisällön. Angloamerikkalainen populaarikulttuuri ja popmusiikki tekevät voimalla tuloaan Suomeen. Uusia viihteen muotoja alettiin kutsua massakulttuurista. Keskeinen muutostekijä oli 1950-luvun lopulla käynnistyneet televisiolähetykset, jotka luottivat modernin sähköisen viestinnän keinoin politiikan käytännössä katsoen koko maan nähtäväksi. Tupailatkin ja työväen talolla menettää roolia. Television viihdelähetykset olivat osaltaan merkittävä tekijä erityisesti kansalaisjärjestöjen kulttuuritoiminnan nopeassa kehityksessä. Kyläilykulttuurikin alkoi vähentyä, kun ei tarvinnut enää mennä naapuriin juttelemaan. Saman aikaan poliittisessa elämässä päätään nostunut radikaali vasemmistolaisuus käytti tehokkaasti hyväkseen Yleisradion luomia teknisiä mahdollisuuksia aatteidensa levittämisessä. Ismo Silvo on väitöskirjassaan pitänyt juuri vuotta 1965 suomalaisen viestintäpolitiikan käännekohtana, jolloin viestintäpolitiikassa monopolisoiva kausi vaihtui politisoivan kautta. Televisio poliittisen keskustelun peruselementit muotoiltiin jo 60-luvun alussa, josta lähtien ne kattuivat aina 80-luvun puolivälin saakka. Nuorison piirissä muutos alkoi tapahtua lähinnä Englannista ja Ranskasta saatujen esikuvien myötä. Vuonna 1963 perustettu pasifistinen sadankomitea, joka miehemmin perustettu sosiaalikriittinen marraskuun liike, edustivat vielä ei-marxilaista radikaalisuutta. Samaan aikaan kirjailijat, kuten Paavo Rintala ja Hannu Salama, hämmensivät konservatiivisten piirien perinteisiä arvoja. Merkkitapaus tässä oli tuo Johannes Tanssin teoksesta nostettu Jumalan pilkkasyytäjän oikeuden käynti. Hannu Salama vastaa 1964. No vastaavasti tapaus herätti sitten nuoressa älymystössä syvälle käyvää ärtymystä henkistä ahdasmielisyyttä vastaan, jota se näki vielä esiintyvän maassa sotien jälkeen. Vanhalla ylipilastalolla virineet protestilaulut siirtyivät Yleisradioon aika pian sen jälkeen, kun radikaali kirjallisuuskriitikko Einas Repo oli valittu yhtiön pääjohtajaksi. No, tämä repolainen ohjelmistopolitiikka hämmensi ja nostatti kritiikkiä myös maalaisliitto keskusta perinteisessä kannattajakunnassa. Ja omalta osaltaan ehkä saattoi vaikuttaa tuohon puolueen neljän paikan tappioon vuoden 66 eduskuntavaaleissa. No mitä tästä nyt voidaan sitten johtopäätöksenä sanoa? Eli liioittelematta voidaan sanoa, että maalaistettu nimenmuutos tapahtui suomalaisen yhteiskunnan murroskohdassa. Suuret yhteiskunnalliset muutokset, elinkeinorakenteen muutos, kaupungistuminen olivat oralla jo 50-luvulla ja tämä tiedostettiin kyllä puolueessa ja etenkin sen nuorisojärjestössä. No, tuskinpa puolueessa kuitenkaan täysin ymmärrettiin, miten isosta yhteiskunnallisesta murroksesta tulisi olemaan kysymys. No vuoden 1962, siis maalaisliiton puolueohjelma merkitsi kuitenkin jo selvää askelta keskustapuolueen suuntaan ja kuvasti puolueväen keskuudessa jo laajempaa halua muuttaa puolue yleispuolueeksi ja irtiottoa aggressiivisesti. No se on tässä vielä sanottava, että oikeastaan Suomessa muista pohjoismaista poiketen, niin
maalaisliitto keskustapuolue on ollut siinä mielessä aina yleispuolue, että se ei ole ollut koskaan yhden asian puolue, mikä on ollut enemmän tyypillistä muiden pohjoismaiden agrarpuolue. No, aika puolueen nimenmuutoksen kypsyy kuitenkin niinkin pian kuin 3 vuoden päästä, eli vuonna 1965. Tämä nimenmuutos ei kuitenkaan kannatuskehityksen suhteen tuottanut toivottua tulosta. Nimittäin nimenmuutosta edeltänyt kunnallisvaalikannatuksen taso ylitettiin vasta 20 vuotta myöhemmin ja eduskuntavaalikannatuksen taso, siis nimenmuutosta edeltänyt eduskuntavaalikannatuksen taso ylitettiin lähes 30 vuotta myöhemmin vuonna 1991, jolloin tuli se merkit seisattava vaalikautta. Eli jälkiviisautta harjoittajan voidaan sitten kysyä, että olisiko nimenmuutos pitänyt tehdä, kun tarkasti viitataan näihin kannatuslukuihin pelkästään. Oliko se muutos pitänyt tehdä Ruotsin ja Norjan veljespuolueiden tapaan jo 50-luvun lopulla, vaikka vasta myöhemmin 70-luvulla? Vai oliko sittenkin niin, että tuo muutoksen ajankohta oli optimaalinen ja paras mahdollinen? Kiitoksia.